28-vuotias Niklas Räsänen on tämän hetken yksi lupaavimmista suomalaisista ammattinyrkkeilijöistä. Hänen tämänhetkisestä ammattinyrkkeilytilastostaan löytyy 9 ottelusta 9 voittoa, joista 5 on tullut keskeytyksellä. Tämä kotkalaislähtöinen urheilija on paitsi nöyrä harjoittelija, myös itsevarmuutta huokuva tervepäinen kilpailija, jolle kotikaupunki on edelleen lähellä sydäntä. Kotka merkitsee tosi paljon. Että se on aina semmoinen, mä oon sanonut, että se on aina sellainen henkinen kotikaupunki, että on aina niin kuin mahtava käydä ja ne muistot ja kaikki siellä on tullut kekkuloituu niin pitkä aika ja tietyt semmoiset vuodet, jotka varmaan niin kuin aina elämässä merkitsee nuoruus, villi nuoruus. Niin. Mistä ei oikein takaisin? Ei, Kotka näyttelee isoa roolia kyllä musta. Joo. Perhe, tietysti isovanhemmat asuu siellä, muistot. Yhteisöllisyys mä haluan sanoa. Se on tietty yhteisöllisyys on edelleen ja musta on mahtavaa, niin kuin, miten esimerkiksi jengi edelleen vielä seuraa mua Kotkassa, niin kuin, että tiedätkö, Kotkan kundi, niin musta se on siistiä, että pienissä kaupungeissa, paikkakunnilla, niin se yhteisöllisyys on erilainen, musta se on hienoa. Viime marraskuussa Räsänen otteli Kotkassa kovan ottelun puolalaista Robert Talarekia vastaan, jonka suomalainen voitti pistein 3-0. Se oli hyvä oppitunti mulle. Niin siitä tuli turhan kovaa, että nyt sillä kokemuksella, kun ottaa sen uusiksi, niin siitä tulisi paljon helpompi mulle. Mutta mä olin vähän siellä kokemuksella ensimmäinen 8 erää, niin tää on tällainen oppimisprosessi ja sen olisi voinut ottaa paljon järkevämmin. Ja mä oon Pekka opettanut mulle ammattinyrkkeilystä tosi paljon. Niin kuin tässä koko ajan, niin tällä tietämyksellä se olisi helpompi, mutta se oli hyvä opettavainen matsi ja oli mahtavaa otella Kotkassa, niin kuin sä sanoit, niin että jengi tuli paikalle, niin mä olin tosi otettu siitä, vaikkakin ne varmaan tuli katsoa sitä naiskauneutta kehässä, mutta kuitenkin. Ei vaan, kyllä se oli mahtava vastaanotto ja jengi tuli kannustaa. Lokakuun alussa Kotkassa tapahtuvaan nyrkkeilyiltaan Niklakselle kaavaillaan 10 eräistä ottelua ja vastustajaksi EU-listoilta olevaa nyrkkeilijää. Tähän haasteeseen Räsänen suhtautuu luottavaisin mielin. Hänen oman valmentajansa Pekka Mäen kommentteihin siitä, että kotkalaislähtöinen nyrkkeilijä tulee olemaan seuraava suomalainen mestari maailmalla, suhtautuu tämä sympaattinen urheilija kiittävästi. Me tehdään lujas duunia ja mä oon valmis mihin tahansa. Niin kuin mä oon sanonut, niin mulla on isot tavoitteet. Aion mennä tappiin asti ja ei tässä ole tultu kuvia kumartelee nimenomaan, koska ne ei ole mitään muuta kuin kuvia omassa päässä. Jos Pekka sanoo niin, että hän pystyy mua sinne viemään, niin sit se tuntuu erityisen hyvältä, että mä tiedän, että se puhuu niinku asiaa. Mutta kyllä mä uskon itseäni ihan täysin. Ja niin kuin mä sanoin, niin rajat on omassa päässä ja pitää vaan tehdä lujas duunia ja uskoa siihen omaan tekemiseen. Mä koko ajan katson nyrkkeilyä tosi paljon ja maailman huipultakin, niin ei ne ole kummallisia kavereita. Ne tekee sen tietyn oman jutun törkeän hyvin. Tosi keskittyy 100%, niillä on se oma juttu. Ei niillä ole mitään, mitä mulla ei olisi. Varsinkin hetken päästä. Kyllä mä oon keskittyy eri tavalla ja tästä on tullut kaiken kaikkiaan paljon ammattimaisempaa. Mä tuun aina hyvissä ajoin ennen kuin treenit alkaa avaa paikat ja kaikki, että semmoinen koko ajan niin kuin se fokus on enemmän niin kuin totta kai tässä hetkessä, mutta sitten kyllä mä odotan. Kysyimme Niklakselta hänen ajatuksistaan mahdollisista kohtaamisista Sauerland tallin lupauksien Tim Rubin Liihaukin tai Tyron Zeugenin kanssa. Ihan sama kumpi tulee, tai kuka tulee. Mulla on kiinnostus otella kaikkia vastaan, ketä nämä katsoo, että mulla on hyvä otella ja joka vie mua eteenpäin. Mä tiedän, että mä voitan ne kummat kiinni, se on ihan sama, mutta niin, mulla on aina kiinnostus otella, jos kai mä haluan, tässä mennään eteenpäin. Ammattinyrkkeilijän arki on vaativaa ja harjoituksia viikkoon mahtuu toista kymmentä. Niklas on niitä harvoja nyrkkeilijöitä, jotka pystyvät keskittymään tällä hetkellä pelkästään lajiinsa, joka on tietysti äärettömän arvokas asia. Me harjoitellaan maanantaista perjantaihin aamuin illoin ja sitten lauantaisin on yksi harjoitus
yksi harjoitus ja sitten lihashuoltoa sit se lauantai. Mä tein yleensä sit lauantai kevyemmän lihashuollon ja sitten perjantai kunnon, ei kun sunnuntai sitten kunnon lepopäivänä niin on hierontaa ja venyttelyä huolellisesti. 11 harjoitusta viikossa ja siis se on niin arvokas, että niinku, mä aina välillä pysähdyin ja mietin ja fiilistelin sitä, että mä oon astunut nyrkkeilysalille täysin ilman mitään, tiedätkö? Mulla on vaan ollut sellainen tunne sydämessä, että mä haluan tehdä tätä. Ja ei jengi varmaan sitä niinku tajuu. Mä aina uskon jotenkin siihen, että mä pystyn tekemään tätä vielä niinku silleen isosti. Ja sit mä sain kuulla, että tiedätkö, ei siitä tule mitään. Tästä on tullut täys ammatti, joka on ollut mun unelma. Tiedätkö, nyt kun se on jo se tietynlainen unelma joskus saavutettu, niin nyt on taas uudet kuviot, ne ei osaa aina arvostaa tätä. Niinku. Mutta onhan tää ihan huikeeta. Ja sit mä oon tosi kiitollinen mun niinku tukijoille ja sponsoreille, että ne mahdollistaa tän ja uskoo muhun ja haluaa jeesaa ja tehdä yhteistyötä. Ei urheilut olisi niinku huipulla tai menossa huipulla, jos olisi hyvä tiimi ympärillä ja tukijat ja kaikki perheet ja muut. Niinku, en mä olisi päässyt mihinkään ilman apuja. Pitää vaikka mielessä se, mistä on lähdetty, ei unohda niitä juuria ja se pitää nöyränä ja niinku nälkäisenä, että tietysti pitää yrittää nauttia myös matkasta. Nyrkkeilijöiden yksi rankimpia tehtäviä on painonpudotukset ennen otteluita. Viimeinen viikko ennen ottelua on kovinta aikaa, jolloin hyvän tuulisimmankin urheilijan hermoja koetellaan. Se painonpudotus on mulle. Mä odotan sitä ottelua tosi paljon. Mä jotenkin on fiiliksissä siitä, se ei aiheuta mulle mitään niinku ongelmaa. Mutta se nälkä aiheuttaa. Mä oon oikeesti poissa oleva ja äksy. Mä oon vaan välillä sanonutkin, että niinku, mikähän musta on vielä, kun niinku alhainen verensokeri tekee musta sellaisen. En mä nyt niin hirviö oo, mutta tiedätkö, kyllä se nyt vaan on raju. Ja totta kai sit, kun syödään, mä syön paljon jo normaalisti kun harjoitellaan ja sitten paljon hiilihydraattia, että jaksaa harjoitella. Niin. Mutta sit kun se pudotetaan pois ja se on niinku minimalistista suhteutettuna siihen normaaliin syömiseen, niin se on raju. Toki vaikkakin mä syön tosi terveellisesti ja muuten normaalistikin, mutta se on niinku viikon paasto. Mä teen sillä tavalla yhden ihmisen elämäntapan muutoksen siihen ensin, että mä pääsen ottelemaan sen matsin. Tiedätkö? Mä niinku pudotan painoa 6, 7, 8 kiloa ennen kuin mä pääsen tekemään itse mun työn. Ammattilaisuran edetessä ja otteluiden pidentyessä on Räsäsen nyrkkeily katsojan silmään muuttunut ehkä hieman puolustavampaan suuntaan. Hänen ottelunsa ovat silti erittäin viihdyttäviä ja yleisöystävällisiä. Yleisön viihdyttämisestä ei paineita kuitenkaan tämä lahjakkuus ota, vaan keskittyminen on itse oikeutetusti muualla, nyrkkeilyssä. No joo, oikeastaan mähän oon tietyllä tavalla puolustusnyrkkeilijä. Mun nyrkkeily perustuu, mitä Pekka käy siellä, tietynlaiseen aktiiviseen puolustamiseen. Aktiivisesti houkutella kaveria ja sitten iskeä ristiin tai väistöistä tai tietystä taaksevedosta, ihan mistä tahansa, niin tehdä sitten kaverin, niin kuin, käyttää se kaverin liike omaksi hyväkseen. Et se on oikeastaan puolustusnyrkkeily, on semmoinen nyrkkeily. Ja semmoinen speedailu pitää jättää pois. Et mulla oli erilainen tyyli, 4 erää sä jaksat vielä, niin kuin, tai 6 erää jaksaa, vaikka tanssii 8 kaveri ympärillä, miltei koko ajan. Mutta sitten kun matsit pitenee, niin kuin mä sanoin, siinä perusnyrkkeilyllä on luotava se matsi itselleen ja tehtävä se matsi itselleen ja sitten taas tilanteet käytettävä hyväkseen. Niin kuin, että se ei ole vaan silleen, että mene ja lyö ja että ole niin nopea kuin pystyt joka tilanteessa, niin sit sä kaasutat oikeasti niin kuin parin erän jälkeen. Ja se on ihan eri asia sitten kun matsi menee.
8 erää tai ajattelee sitten jo 12 erää joskus. Asioiden täytyy muuttua. Mä uskon siihen, että kun mä teen täysillä sitä mun omaa juttua tai sitä niin kuin me täällä mun ja tällä tavalla valmentajan juttua tai onhan se iso valmentajan kädenjälki, mutta kuitenkin mä uskon, mä oon nopea ja taitava, kippoan ihan tarpeeksi kovaa ja mä uskon, että siinä on elementit, joka tekee siitä viihdyttävää, ottelemaan miten tahansa. Ei se tässä elämässä voi tehdä mitään, jos alkaa kelailemaan, että mitä toiset kelaa. Ei voi hoitaa kuin oman tonttinsa ja muut hoitakoon omansa. Kotka-Hamina-seudulla Niklaksella on paljon tukijoita ja faneja, jota hän pitää tietysti suuressa arvossa. Tämä fiksu ammattiurheilija omaa paitsi hyvän asenteen urheiluun, myös yleisesti elämään. Hämmentävää. Mä oon tosi otettu, että joku jaksaa seuraa mun nyrkkeilyä. Kiitollinen siitä. Se tuntui tosi hyvältä. Niin kuin mä sanoin, mä oon kiitollinen. Iso kiitos jokaiselle. Ja mahtavaa oli saada tuoda se ilta Kotkaan silloin viime vuonna. Ja nyt jos tää toteutuu, niin olisi huikeeta nähdä paljon jengiä siellä. Ja niin kuin me ollaan tietyllä tavalla siinä, jotka on sit se esillä, mutta kyllä yleisö luo sen illan. Et sen takia se on tärkeää ja toivottavasti jengi löytää paikalle ja tulee hyvillä fiiliksillä kannustaa urheilijoita kehässä. Mahtavaa. Tehdään yhdessä siitä iso ilta, se on hienoa. Semmoiset terveiset. Siinä vaiheessa, kun on kiitollinen mielentila, niin sä oot kiitollinen tiedäksä siitä, että sulla on jopa se penkki, jossa sä voit istua. Ja sitten, että sulla ei ole ihan hirveä nälkä nyt, tai sitten jos sulla on nälkä, niin sulla on rahaa, että sä voit mennä syömään. Tai sulla on auto, millä sä tulit tänne, tiedäksä. Niin sit kun sä oot koko ajan tässä kiitollisessa mielentilassa tässä hetkessä, niin silloin sä näet kaikki ne asiat koko ajan. Kiitos toi, kiitos mahtavaa toi, kelaa tollainen asia, tiedäksä. Ja sit se vie myös sinne urheiluun. Tää on sellainen mun oma kela, mikä mä yritän pitää mielessä parhaani mukaan. Joskus unohdan, joskus en.